Ja ekaksi suoreen välisen kulman lause. Jos meillä on kaksi suoraa, niin kuin tietenkin tarvii olla, jos niiden välistä kulmaa mennään laskea, niin jos suorat, mä määrittelen tähän kaksi suoraa, suora ykkönen, eli y1, ihan vaan järjestysnumerona tuohon, jos on kulmakerros ykkönen, kertaa x plus vakiotermi. No, määrittelen, että se on kaksi eri vakiotermiäkin. Eli yleisesti suora, jossa on eka kulmakerroin. Nämä kulmakertoimet on tässä ne tärkein juttu. Siksi ne on nyt järjestysnumeroilla määrätty. Eka kulmakerroin on joku vakiotermi. Ja sitten toka suora, jossa on joku muu kulmakerroin mielellään. Noin. Jos ne eivät ole kohti suorassa toisiansa vastaan, en muista, että sitä alfaa ollut, niin otetaan, että kulma x lasketaan. Taas sitä osastoa, mikä tulee löytyy maulista. Eli tämä on tuosta kulmasta. Tämä on nyt vähän samantyyppinen kuin se suuntakulman, suoran suuntakulman laskeminen, kun se liittyy tuohon tangenttiin. Kulmakerroin ykkönen miinus kulmakerroin kakkonen. 1 plus kulmakerroin ykkönen kertaa kulmakerroin kakkonen. Itse asiassa arvossa koko juttu, että saadaan se kulma positiivisena, se suorien välinen kulma. Tässä ei niinkään ole väliä sillä tavallaan ei määritellä sitä suuntaa, kulman suuntaa. Eli ihan huomaatte, että pelaan nyt kahden suoran kulmakertoimen varassa. Kulmakerroin ykkönen, kulmakerroin kakkonen. 1 plus kulmakerroin ykkönen kertaa kulmakerroin. Ja sitten tietenkin, että saadaan tuo x tuolta selville, niin pitää, kun saadaan tämä laskettua, tämä oikea puoli, niin ottaa käänteistä tangentti tästä puolittain. Jää tuo kulma tuonne näkyviin sitten. On yksi semmoinen kaava jostakin syystä, siis kyllä meikäläinen ihan hyvin on näitä, aina näitä analyyttisenkin geometrian kaavoja ulkoa osannut, mutta tämä on itselle ainakin se, mutta mä en muista näitä merkkejä koskaan, että miten päin nämä menee. Eli ei ole kyllä mikään häpeä sitä mahdollista aina tsekkailla, että miten se oikein meni. Taas se analyyttisen geometrian aukeaa, niin on tosi arvokasta tällä hetkellä. No sitten, jos nuo sattuu olemaan kohti suorassa nuo kulmat. Meillä menee muutama kurssi ennen kuin me mietitään sitä, että tangenttia ei voi ottaa 90 asteen kulmasta. Et siinä on omat ongelmansa, että miksi näin. Mutta silloin tämä kaava ei päde. Ja siihen on sitten olemassa tämmöinen sääntö, että jos suorat ovat kohti suorassa, eli 90 asteen kulmassa, niin silloin käy niin, että kulmakerroin ykkönen kertaa kulmakerroin kakkonen on miinus ykkönen. Tämä on aivan älyttömän helppo ja tehokasta tsekata. Teille tulee paljon tehtäviä lukion matikan aikana, että ovatko suorat kohti suorassa toisiaan vastaan, tai osoita, että suorat ovat kohti suorassa toisiaan vastaan. Tällä se sitten onnistuu.